Hyvältä kiipeilijältä vaaditaan täydellistä vartalon hallintaa, erittäin hyvää notkeutta, semmoista koordinaatiota ja motoriikkaa, vahvoja sormia, erityisesti tämmöisellä ulkonevalla seinällä, mitä täälläkin nähdään, jolloin kestävyysvoima tulee tärkeäksi tekijäksi. Ja todella paljon riippuen reitistä niin semmoista havainnointikykyä, että näkee miten se reitti etenee siitä. Täytyy lukea eteenpäin, vähän niin kuin shakin pelaaja lukee seuraavaa siirtoa, ja kiipeilijä myös lukee eteenpäin. Sisäseinät ovat lisääntyneet Suomessa huomattavasti, että tässä Etelä-Suomessa on muutamia, nyt on tullut Tampereelle, Turkuun, Ouluun, Kuopioon, useisiin paikkoihin ja koko ajan tulee lisää. Tämä on nyt toinen kerta, kun Suomen Alppikerho järjestää kiipeilyn SM-kisat. Tämä lajihan on ulkolaji. Minkä takia kilpaillaan sitten sisätiloissa ja seinillä? Tärkeä syy, miksi kilpailuja pidetään tämmöisillä keinotekoisilla seinillä, on se, että luonnonkalliot on aina samanlaisia. Tarkoitan tällä sitä, että luonnonkallioita voi mennä harjoittelemaan etukäteen. Ja kilpailun pääperiaate on se, että kilpailija ei tunne reittiä ennestään. Tämmöinen seinä, mikä täällä on, missä on tuhansia reikiä, niihin voidaan kiinnittää otteita eri asentoihin, eri paikkoihin, antaa reitintekijälle rajoittomat mahdollisuudet tehdä erilaisia reittejä, jolloin ne ovat aina uusia kilpailijalle. Kan du berätta, hur går du tillväga då du bygger upp en sån här tävlingsbana? Det gäller att planera så att det blir hela tiden successivt svårare. Så att det blir att folk faller efterhand, inte alla på samma ställe. Och första biten är ganska lätt så man kommer in i klättringen och sen svårare och svårare. Så att det är riktigt hårt på slutet. Sen är det att hoppas att man bygger tillräckligt svårt. Så att en ska helst komma upp och att de faller successivt längre och längre ner. Bedömningen till en sån här klättertävling? Den som når det högsta greppet vinner. Det är ganska enkelt. Så det har ingenting med tid att göra då? Nej, man har en viss tid på sig att klättra turen, men det har ingen bedömning för hur man placerar sig sen. Om man klättrar på 10 minuter eller 11 minuter. Det spelar inte roll. Den som kommer högst vinner. Av de 9 FN-finalisterna var förra årets finske mästare Henrik Suihkonen klar förhandsfavorit. En besviken Henrik Suihkonen tvingades ge upp och se FN-titeln gå till Juha Saatsi, en Jyväskylä-klättrare med mindre än 1 års erfarenhet av sportklättring bakom sig. I kvinnornas tävling hade Anne Pietilä att försvara sin FM-titel. Här blev kampen så jämn att Pietilä blev tvungen att gå superfinal mot Tammerforsklättraren Maklena Vuorinen.
20% on naisia, mutta kuitenkin ainoastaan 3 kilpailijaa. Mistä johtuu? Sitä mäkin olen ihmetellyt. Ja se oli yksi mun motiivi lähteä kisoihin mukaan, että näytetään, että naisetkin osaa tätä. Ja, koska monet naiset pelkää sitä, että niillä ei ole tarpeeksi voimaa, että ne ei jaksa vetää leukoja tai jotakin, että tämä on miesten laji sen takia. Mutta naisilla ne on usein notkeampia ja ne pystyy korvaamaan sitä monella muulla tavalla. Tarvii myös tasapainon notkeutta ja kaikkea tämmöistä. Mitä ne aiot nyt jatkaa? No, jatkaa siellä seinällä.